Ei muuta kuin tervetuloa matkaan mukaan ja me ruvetaan tässä nyt vähän mitä teitä ajan tasalla YouTuben puolella ja katsotaan mitä keksitään tännekin kontenttia, että kyllä me koitetaan päivittää niin paljon kuin mahdollista, mutta se aina vähän välillä jää kun harmittaa ja ärsyttää ja välillä ollaan niin iloisia, että unohtuu kaikki muu kuin ajaminen. Mutta ei mitään, katsotaan mitä keksitään kauden varrella. No niin, se olisi Race Day 1, Jurva Botnia. Aikaa jo ei ollut mikään paras, jäi vähän pussiin. Omaa mokaa oltiin Totalin 11 ja oman ryhmän 7 vai 6. Ja kohta lähtee eka reissi P11. Koitetaan semmoseen, no 5 sakkiin kun pääsee, niin se on hyvä. Ja sit lähdetään hakemaan totta kai oman luokan voittoa. Et siinä on niinku käytännössä päivän tavoitteet kaikkiin kisoihin. Ja joo. Eipä siinä, lähdetään ajaa kilpaa. No niin, se olisi Race 1 takana. Lähtöpaikka oli 11 ja hyvän lähön sai jäänyt suti yhtään paikalleen ja pääsi 2-3 autosta ohi ja sitten ekan kurvien päätin, että koittaa ulkopuolelta, että saisi paremman pidon, mutta ei ollut hyvä idea. Se jätin siihen sutimaan ja siitä sitten noustiin pari sijaa vielä ajamalla ja sitten oltiin maalissa P7. Oman luokan 2, että ihan ok suoritus. Vähän jäi piippuun vielä omalta osalta, mutta tästä on hyvä lähteä rakentamaan eteenpäin. Ja Race 2, niin kyllä me siitä oman luokan voittoa ainakin otetaan vähintään. Ja tavoitteena olisi sinne top 5 päästä. Pari sijaa pitäisi vielä pynnertää ylöspäin. Ei siinä, mennään näillä kuvilla eteenpäin. Sarjan kärkeen näin ainakin uskoen. Ei ole kakkosena vielä. Okei, kakkosena. Toni oli edelleen. Taas 4 valoa, 5 valoa.
Se on Race 2 takana. Lähtö hyvä. Ekaan mutkaan niin osuma. Vai ei onneksi joutunut pihalle asti, mutta pomppasi ilmaan ja pari ohjaa. Sitten tonne kakkosmutkaan niin toinen osuma. Sitten mentiin vähän pidemmälle jo kasekkookin. Mutta sieltä sitten noustiin vissiin 2-3 paikalta vielä 14. Ihan ok suoritus. Kolmoseen tarvii sitten vaan pistää kaikki peli. Näillä mennään. Nyt oli jo. No niin. Se oli Race 3 takana. Lähtö todella hyvä. Eka mutkaan noustiin tosi monta sijaa. Otaisiko oltu jopa peräti 7. Sitten tokan mutkaa, niin hyvin meni sekin. Nousi silläkin pari vielä sijaa. Sitten kutosmutkaan, niin ja etupuskuri kaveri takapuskurin väliin. Ja siinä sitten oltiin vähän, painittiin sen kanssa ja koitettiin saada toistamme irti. Niin siitä tiputtiin hännille ja noustiin sieltä vielä 16. Ihan pettymyshän tämäkin on, mutta paremmin kuin ei mitään. Se jotain pisteet saatiin kotiin päin. Ajaminen oli hyvä. Ajaminen oli hyvä. Vauhti oli tosi hyvä. Mennään näillä eteenpäin.